No niin, olemme saapuneet Juupajoen kenkämuseolle ja täällä meillä on innokkaita matkalaisia. En minä halua kenkämuseoon. Ei me oikeesti mennä kenkämuseoon. Mennään tutustumaan Juupajoen rotkoon. Katos mikä tossa on. Me mennään nyt kyllä selkeästi tää sininen reitti. Täällä on tosi hienoja näitä metsän eläviä tänne tehty. Tuolla menee joku vanha silta tuolla. Joo, me mennään sinne. Jipi. Suomen rotkot-kirjassa tätä esiteltiin ja täytyy kyllä sanoa, että ei antanut ollenkaan niin kuin semmoista kuvaa se kuva siinä, että kuinka hieno tää on. Ai että on kyllä todella hieno rotko. Tai raviini, niin kai se oikein nimi kuuluu. Valitettavasti tää on Juupajoen vilkkaan keskustan aivan läheisyydessä, joten tänne kuuluu myös esimerkiksi nyt taustalta tommonen moottoripyörän pörinä. Täältä kuuluu sellainen pölötys, että taitaa olla perhe täällä edellä. Metsänpeikko. Onko se joutunut metsän peittoon? Ei. Hyvä. Ei pois taas paljon parempaa säätä voinut olla täällä liikkumiselle. Upea ilma ja upea paikka. Kyllä se on tontun partoja. Terveiset vaan meidän kulkutosille, että täältä se tonttu hakee partoja itsellensä. Koko porukalla ollaan menossa. Luonto on sitä mieltä, että tää on ihan liian helppo reitti meille, joten on vetästy tosta yksi puu kumoon, että pitää kiertää tuolta. Ei kyllä löydy enää sellaista siltaa, jolta ei vois pelata puhpalikkaa. Nyt. Oho. No, sä varmaan voitit. Kyykkirannan burnout-patama. Huolien huuhtamispaikka. Salainen maa. Ei siis sallainen kuitenkaan. Minä olen siis salaisessa maassa! Oikein oivallinen paikka. Paistaa makkarat tässä välissä. Nyt ollaan kuiskauksien laaksossa. Lapset, jäädään tänne asumaan. Sieniä. Eikä näitä. Ei voi moittia. Nyt on kierretty tämä rotko ja täytyy kyllä jälleen kerran sanoa, että olipas hieno mesta. Siinä se nyt ois. Dyn, dyn. Eiks mennä?